Gradu valmistui vähän myöhemmin, mutta tavallaan se perustyö ja tämä niin oli sinä aikana, kun olin täällä töissä, ja se niin sujuvasti rakentui siihen kirjastotyön yhteyteen, ja oikeastaan sitten se paussi välissä oli hyväksi sen takia, että aiheet sitten laajenivatkin sillä tavalla, että ymmärrys käsitellä sitä asiaa, niin se auttoi, että kaikki ne keskeiset haastattelut sitten pääsin tekemään. No se oikeastaan lähti sillä tavalla, että nyt muistan sen hyvin, ollessani ihan tässä päivittäisessä palvelutehtävässä lainaustiskin äärellä, niin tuli tuttu vanhempi kiivis opiskelija ja kysyi, mitä sinulle kuuluu ja oletko tekemässä jo gradua, ja kerroin, ja mitä aihetta olet tekemässä, niin sanoin, että minulla on ollut harkinnassa, kun proseminaarinkin tein tällaisesta kuin Fidel Castrosta, partainen Jeesus, joka tuli Vuorilta. Olin tehnyt sitä pro-seminaariesitelmän, ja hän sanoi, että sekin on varmasti mielenkiintoista, mutta mikset sinä hyödynnät tavallaan sitä osaamista ja ympäristöä, missä sinä nyt olet töissä. Ja tätä oikeastaan vahvensin, kun kävin professorin vastaanotolla ja olin esitellyt ensin tämän kuubalaistapauksen. Ja hän itse minun sitä mainitsematta sanoi, että kuulkaa nyt hyvä herra, että keskitytään nyt eduskuntaan, kun te olette siellä töissä. Ja miettikääpä sieltä sitten sitä ehdotusta. Ja tilasin uuden ajan ja tulin sitten tällä aiheella eduskunnan suuri valiokunta ja analyysiä ja taustotusta, niin hän sanoi, että no nyt se on hyvä ja riittävän merkityksellinen. Ja siitä se sitten lähti. Tämä oli professori Jussi Teljo, joka oli silloin minun professorini. Työn sitten myöhemmin siinä, kun oli jotain ruuhkaa niissä graduen tarkastamisessa, niin oli professori Jansson, joka ilmeisesti oli perimässä sitä Teljon paikkaa, niin siinä oli oikeastaan kummankin herran tarkastus takana, ja oli mulla mahdollisuus heidän kanssa keskustella siinä välillä. Kyllä, siellä oli näitä varttuneimmasta päästä, joilla oli suuren valiokunnan kokemusta, joko puheenjohtajan ominaisuudessa tai olivat niin kuin valtiopäivämiehiä tai naisia, joilla oli jo näkökulma näihin asioihin. Ja kuten esimerkiksi E.I. Sukselainen yhtenä esimerkkinä. Ja sitten toisaalta Salervo, joka oli eduskunnan sihteeri, niin hän käytti aika paljon aikaa kanssani keskusteluihin, että noin jälkeenpäinkin arvioin, niin se oli hyvin tärkeä niin kuin itselle osata asettaa asiat niin kuin oikeisiin mittasuhteisiin. Että tässä oli yhdistelmä näitä kahta. Ja tällä oli sikäli merkitystä, että koska suuren valiokunnan mietinnöthän ne ovat päätöspöytäkirjoja, ja ne eivät aukaise tutkijalle oikeastaan paljon mitään, että siinä pääsin nyt tekemään näiden aikalaishaastattelujen avulla niin sitten tätä suuren valiokunnan taustotusta ja minkälaisiin erilaisiin kuvioihin se on liittynyt sitten erityisesti niin sanotut A-mietinnät. Ja tässähän on se, että kun lähdetään siitä, mistä ne lähti liikkeelle, sillä on niin kuin eduskunnan historian kannalta ja sanotaan niin kuin edustuksellisen demokratian kannalta niin aika tärkeää vaihetta, jossa tavallaan monarkistit tai sanotaanko nyt näin, että jotka kannattivat sitä, että pitäisi joku elementti kehittää, missä tulee tämmöinen varmennus, jos on vaikeita asioita ja tavallaan ajattelu, niin kuin Norjassa esimerkiksi on Odelstinget ja Lagtinget, että tämmöistä kaksikamarijärjestelmää. Mutta kuitenkin se valtavirta oli se, että ei kaksikamarijärjestelmää, mutta siitä tavallaan semmoista jarrua tai mahdollisuutta vielä varmistaa, ettei tehdä niin kuin virheitä, niin syntyy sitten tämä suuri valiokunta, joka syntyessään ja myöhemminkin on itse asiassa
ihan suomalainen sovellutus tähän parlamentarismiin. Ja nykyaikana, kun se on eduskunnan, se on perustehtävä edelleen tämä sama suurella valiokunnalla, mutta siinä on myöskin nimenomaan tämä EU-valiokunnan rooli, että tällä tavalla puhutaan niin kuin aika tärkeästä asiasta. No kyllä se näin oli, että ei zebraraidoistaan päässyt irti, että ensinnäkin tietenkin tämä miljö ja ihmiset täällä ja kaikki nämä asiat herättivät kiinnostuksen. Ja koska itse asiassa minun opintoni, minä olen käyttänyt ilmaisua, että olen politologi, olen ollut kiinnostunut yhteiskunnallisista asioista ja olen osallistunut yhteiskunnalliseen toimintaan, osallistunut ja osallistun edelleenkin enemmänkin ehkä taustoilla, mutta myöskin aidosti niin kuin kiinnostuneena, että aihepiiri kiinnostaa, että aina kun lehdissä on tähän liittyvää, niin tulee luetuksi ja otetuksi niin kuin talteen. Että kyllä sieltä jäi semmoinen pysyvä harrastus, jota kokemusta olen pyrkinyt sitten omille nuorilleni siirtämään. Niin, kyllä tätä selaillessa niin tulee mieleen tätä päivää, että tässä on tosi hyvällä tavalla mielenkiintoisesti onnistuttu kokoamaan se pohja suuren valiokunnan synnystä, eli sen taustallahan on isot niin kuin asiat, eli kaksikamarinen vaiko yksikamarinen eduskunta. Eli tässä puhutaan suomalaisen parlamentarismin ihan niistä syvistä juurista, että se on koosteena Hermansson Kairan ja muut nämä teokset ja tutkimukset, niin on tässä pyritty löytämään niitä oleellisia asioita. Ja siinä mielessä, kun suurella valiokunnalla nyt on vielä laajempi rooli, niin on hyvä aina nämä taustat muistaa, että kyllä tätä suosittelisi oikeastaan kansanedustajalle, joka vähänkin on näistä asioista kiinnostunut, ja varsinkin jos on suuren valiokunnan jäsen tai varajäsen, niin tässä voisi olla lyhyt oppimäärä aiheeseen. Niin, eli me oltiin, valtiopäivät oli Euroopassa viimeinen säätyjakoon perustuva kansanedustus. Sitten sen jälkeen tämä oli melkein Euroopan moderni. Niin, tämä oli oikea tiikeriloikka, niin. Kun sanotaan, että silloin löytyi se viisaus ja ennen kaikkea myöskin se, että siihen käytettiin aikaa ja pyrittiin eri näkökulmista löytämään, että sitä ei... Mikään osapuoli ei niin kuin tavallaan väkisin vienyt läpi, vaan haettiin se, mikä on järkevää. Että semmoista viisasta parlamentarismia, jota soisi olevan myöskin entistä enemmän tänä päivänä. Että on aikaa huolella valmistella.